No sitten näistä transversaaleista taidoista tai näistä laaja-alaisista osaamisista, niin tosiaan tässähän on monialaisuutta, niin ollut, näitä löytyy tämmöisiä materiaaleja, joita tässä Akikin on jakanut, tämä Repullinen vinkkejä, ja sitten tässä on taustalla sitten tietysti OPSin erilaiset niin kuin toimintamuodot, mitkä myöskin niin kuin osaltaan linkkaa tähän, miten tämä uudet laaja-alaiset osaamiset sitten hahmotetaan ja miten niitä nyt sitten pitäisi. Mutta ne kaikki niin kuin vinkkaa siihen, että tämmöistä niin kuin monipuolista toimintaa pitäisi saada toteutettua tämmöisessä verkkoympäristössä, ja jos se pystytään tämmöisen niin kuin just portfolion avulla toteuttamaan, niin se olisi niin kuin ihanteellista, koska sitten siinä tulisi niin kuin se niin kuin tavoite ja sisältö sitten samalla toteutettua. Ja kyllä niin kuin siitä syystä näitä portfolioalustoja nyt sitten näissä eri hankkeissa niin kuin ollaankin sitten otettu käyttöön, ja käsittääkseni tässä uudessa niin kuin EU-hankkeessa ATS-STEMissäkin ollaan niin kuin nyt tarkkaillaan, että löytyisikö joku portfolio, mitä voitaisiin hyödyntää, digiportfolio. Ja sitten näitä, kun mietitään näitä taitoja ja niiden arviointia sitten näissä, niin sitten näihin löytyy tämmöisiä niin kuin arviointikehikkoja. Esimerkiksi tämmöinen niin kuin Microsoftin aikanaan niin tämmöinen Pohjantähti Suomi 100-hanke oli, jossa kehitettiin näitä tämmöisiä arviointitasoja tähän laaja-alaiseen arviointiin, ja miten sitä voidaan sitten hyödyntää. Niin, näistä esimerkiksi nyt mukauttamalla niin vois saada niin kuin sitten, kun katsotaan näitä portfoliosisältöjä, niin, voidaan sitten arvioida sitten, että mitä nyt siellä niin kuin esimerkiksi tämä lapsi osaa sen oman itseilmaisunsa osalta tai niin kuin tämmöisen tutkivan työtavan tässä tapauksessa, niin sen hallinnan osalta, että miten se nyt voidaan sitten osana tämmöistä laaja-alaista projektia tai toimintaa niin arvioida siellä portfoliossa. Niin tämä on ihan hyvä, vaikka tämä onkin Microsoftin aikana niin rahoittama, niin tämä oli silti ihan toimiva. Tässä oli niin kuin Helsingin yliopiston professori Lonka ja kumppanit oli tätä tekemässä. Eli sitä kannattaa myöskin vilkaista tässä ohessa. Tähän taustalla myöskin liittyy sitten toki tämä tämmöisen syväoppimisen, mikä on Microsoftin suunnalta tullut tämä tämmöinen deep learning pedagogiikka viitekehys. Mutta tässä on just näitä sisältöjä myöskin, joita niin kuin tähän transversaaleihin tai mitenkä ne nyt kansainvälisesti ymmärretään, nämä laaja-alaisen osaamisen taidot, mitä meillä OPSissa on, niin samantyyppisiä asioita. Et näitä kannattaa myöskin katsoa. Se on myöskin, kun näitä alustoja nyt kehitetään sitten tuolla ja niitä markkinoidaan kansainvälisesti, niin sitten varmasti niin kuin nämä aiheet ja asiat siellä sitten vilahtelee ainakin termeinä, niin tietää, että mistä niissä on kyse ja että miten ne nyt sitten mahdollisesti liittyy meidän opetussuunnitelmaan ja sen tavoitteisiin, niin niitä on hyvä käydä läpi. Tässä on vielä esimerkkinä näistä erilaisista taidoista, mitä nyt voi hyödyntää, mutta ehkä näistä nyt ei tässä kohtaa sen enempää. Sitten löytyi tämmöinen toinen tapa tähän laaja-alaiseen osaamiseen, miten sitä voidaan sitten käydä läpi, tämmöinen portaikko esimerkiksi siitä voidaan rakentaa, eli just se, että millä onko se tämmöisellä mestari vai aloittelijatasolla tämä osaaminen. Niin, tämäkin on yksi tapa, mitenkä voidaan sitten pyrkiä pisteyttämään sitä toimintaa, mikä siellä digiportfoliossa tapahtuu, että saa sen niin kuin osaksi sitä yleisempää arviointia sitten sen toiminnan. ATS20-hankkeessa oli myöskin tämmöinen oma mallinsa, joka kehitettiin. Ja siinä nyt taas tuli jälleen yksi tämän tyyppinen niin kuin kansainvälinen määritelmä siihen, että mitä nämä laaja-alaiset taidot siihen niin kuin nyt sitten liittyy. Eli siellä on myöskin kiinnostavia asioita, niin kuin nyt tämä autonominen
oppiminen, joka tuntuu olevan niin kuin kansainvälisesti niin kuin hyvin, hyvin tärkeä asia, mutta se ei välttämättä ole sitten niin kuin meidän niin kuin peruskoulun ajattelussa tämmöinen oppijan autonomisuus, että se ehkä enemmän mistä puhutaan, niin on sitten tämmöinen oppijan itsesäätely tai itseohjautuvuus, mutta se autonomia vähän viittaa siihen, että se olisi niin kuin hyvinkin niin kuin tämmöinen itsenäinen ja ilman ohjausta pärjäävä, tai että se opettaja jotenkin niin kuin silleen on vähän ulkoistettu siitä prosessista, niin se ei ehkä ihan istu meille. Mutta että siitä huolimatta niin tämä autonomia siellä ja tämmöisiä niin kuin termejä siellä niin kuin pyörii, että niitä täytyy vaan sitten niin kuin tähän meidän kontekstiin aina vähän arvioida, että mitä se tarkoittaa. Mutta muuten niin kuin hyvin tämmöisiä tyypillisiä niin kuin näihin uusiin osaamisen taitoihin liittyviä asioita siellä on niin kuin määritelty. Ja siihen myöskin kehitettiin tämmöinen toimintamalli, että miten näitä sitten voidaan hyödyntää, mikä on se portfolion rooli siinä ja opettajan merkitys siinä toiminnassa. Sitten, että sitä kannattaa myös käydä katsomassa tuolta ATSin sivuilta ja tämä ATS-STEMissä sitten sitä viedään vielä eteenpäin. Ja tässä on esimerkki vielä siitä, mitä käytännössä sitten siellä oli se toiminta. Eli tehtiin tämmöinen Suomi 100-teemainen projekti e-portfoliolla. Saatiin se hyvin fokusoituu se suunnittelu siihen ja tavoitteet sidottuu siihen portfoliotyöskentelyyn. Ja se myöskin osaltaansa sitten sito edelleen ja loi rakennetta sille toiminnalle se portfolioalusta ja sen hyödyntäminen. Mutta että kaikkinensa semmoinen niin kuin osana sitä niin kuin opetusta ja hyvin suunniteltuna se portfoliotoiminta, niin kyllä tukee sitä formatiivistakin arviointia hyvin ja sitten sitä loppuarviointia. Mutta että ei se ole semmoinen kuitenkaan, että se voidaan vaan niin kuin kauhean helposti vaan niin kuin pudottaa, vaan kyllä se täytyy niin kuin suunnitella hyvin ja ottaa niin kuin siihen kokonaisuuteen hyvin osaksi. Sen ei tarvitse toki olla semmoinen kaikkea syleilevä ja että kaikkea tarvitsee siellä niin kuin sillä välineellä toteuttaa, mutta että ainakin tämmöinen projekti niin toimii aika hyvin ja sen tekeminen sillä. Mites teistä vaikuttaa nyt tällä hetkellä? Tuntuuko, että tuli jotain selkeyttä tähän portfoliotyöskentelyyn? Vai menikö enemmän sekaisin ja solmu? Ehkä päällimmäisenä mä just koitan sitä vaan niin kuin semmoista niin kuin prosessin ja näytteen välistä niin kuin rajaa niin kuin selkiyttää, että tai ylipäänsä, että tulisi siihen semmoinen jonkinlainen rakenne siihen toimintaan sitten, ja sitä saisi iskostettua sitä niin kuin ajattelua sitten myöskin oppilaille. Niin se varmaan onkin aika monelle tuttua, varsinkin Helsingissä, että ei siinä sinänsä mitään uutta tässä ole. Se on joo. Ja se on juuri tämä, että siihen aika paljon varmasti pääseekin laittamaan energiaa, kun se on sitten siitä opettajasta kiinni, että mitenkä sen sitten lopulta rajaa ja rakenteistaa sen toiminnan. Että se ei ole silleen, niin kuin, että tuosta portfolio ja sen kun vaan annatte mennä. Varsinkin jos ympäristö on vähänkään monimutkaisempi, että se maharakin, jota mä nyt tosin en ikävä kyllä päässyt esittelemään, niin se jo itsessään on aika sillä, että siinä on jo viime päivityksestä tullut hyvin paljon lisää, erityisesti sinne niin kuin ryhmiin ja keskusteluihin liittyviä asioita, että se ei ole pelkästään vaan semmoinen niin kuin itsenäinen alusta. Että toi Bulbi nyt ainakin demon perusteella näytti niin kuin hyvin semmoiselta selkeältä ja simppeliltä, mutta sitten tiedä, että sielläkin varmaan aika paljon tulee sitten ominaisuuksia, mutta se täytyy vaan sitten rajata, että mitä käytetään ja ettei se niin kuin lähde ihan sekavaksi se toiminto. Se on varmasti ihan realismia, että alakoulussa erityisesti ei portfolio niin kuin ole ihan se juttu vielä. Että ehkä korkeintaan niin kuin vitoskutosilla voi vähän jo ruveta niin kuin jotain koittaa parhaimmassa tapauksessa, mutta varmaan se on sitten niin kuin myöhemmissä vaiheissa parempi. Kun tässä nyt tätä aikaa näyttäisi olevan, niin mä voisin vielä käydä läpi tämän It's Learningin tuotteen, joka tässä on niin kuin tosiaan tämä norjalainen firma, ja sitten tässä on, niin kuin, jos Frontteri on tuttu, niin käsittääkseni It's Learning on niin kuin siihen
siltä pohjalta myöskin niin kuin ponnistaa eteenpäin. Tämä itse learninghän on niin kuin nyt se, mitä mä oon sitä kattonut, niin sehän on hyvin laaja ympäristö, että sehän on melkein tämmöinen niin kuin, kurssin tai opetuksen hallintajärjestelmä opettajalle. Ja sehän on sellainen, että kun sinne järjestelmään menee, niin se näkee, että siellä on niin kuin todella paljon niin kuin kaikkea mahdollisuuksia. Ja se helposti niin kuin hukkuu se, että mihin sitä nyt sitten käyttäisi. Et mä tiedän, että sitä voi mukauttaa myös tämmöiseen portfoliotyöskentelyyn, mutta sitä ei ole välttämättä ensisijaisesti siihen suunniteltu, mutta että se onnistuu sillä myöskin. Mutta että se sitten taas se ohjaa hyvin paljon tämmöiseen niin kuin kurssihallintaan tai niin kuin opetuksen suunnitteluun, että opettaja niin kuin suunnittelee sinne niin kuin ne, nyt vaikka tästä, niin kun tässä on tämä kuvio, että ensin määritellään niin kuin oppimisen tavoitteet ja ne on niin kuin ihan fyysisesti kirjattuna sinne, tai niitä voi niin kuin käydä valittamassa sieltä, ja sitten suunnitellaan se sisältö, oma luokkahuonetyöskentely tietysti, mutta sitten myöskin se, että mitä sitten niin kuin erilaisia sisältöjä sitten löytyy sieltä e-learningin alustalta, niin niitä voidaan sitten valita sieltä. Ja sitten kun on sisältö, niin sitten mietitään, että no mitä sillä sitten varsinaisesti tehdään, onko siihen jotain tehtäviä ja ryhmätyöskentelyä. Ja sitten siihen, kun on ne tavoitteet laitettu, niin sitten tulee se arviointi. Ja mietitään sitten se, että miten ollaan nyt ne saavutettu. Ja siellä on sitten myöskin tähän arviointiin työkaluja, että riippuen kunnasta, että kuinka hyvin sinne sitten on tuotettu, että onko joitain niin kuin jaksoja esimerkiksi johonkin niin kuin vaikka historian jaksoon, että arvioidaanko se nyt 1-7 tai hyväksytty hylätty vai 1-4 riippuen vähän luokka-asteestakin, niin että sen voi tehdä hyvin niin kuin sillain tarkastikin ja ihan täysin, oikeastaan ihan kaiken niin kuin pystyisi niin kuin tekemään tällä. Jos niin haluaa. Mä en ole ihan varma, että kaikki opettajat näin haluaa toimiakaan, mutta että se on mahdollista. Ja se tarjoaa myöskin sitten niin kuin erilaista analytiikkaa, niin kuin tässä nyt mainostin, niin kun siellä nyt kerran syntyy kaikenlaista toimintaa oppilailta siellä, niin sitä voidaan seurata, että kuinka aktiivista se on ja kuinka oikeita vastauksia ja tämän tyyppistä siitä sitten saadaan. Ja opettaja on sitten itse päättää, että hyödyntääkö sitä analytiikkaa siinä arvioinnissa jollain tavalla. Tätä voi tosiaan sitten, jos tämä asia kiinnostaa ja tämä e-learning on jotenkin, niin tämähän on myöskin tuote, ja tätä voi sitten kysellä myöskin tuolta e-learningin edustajilta, eli tässä on tämmöinen Petri Eskelinen ja Kenneth Vuorinen toisena, joihin mä ollut yhteydessä, mä itse saanut heiltä tätä esitysmateriaalia, niin sitä voi vilkaista. Ja tässä on sama niin kuin juttu myöskin, että sit vaatii se, että se niin kuin mukautetaan siihen kunnalle, että pääsee nyt esimerkiksi yhdellä sisäänkirjautumisella sisälle sitten kaikkiin erilaisiin palveluihin ja ne on saatu integroitu, että on tämä Visman Primus ja OPSin tavoitteet ja oppimateriaalit ja kaikki niin kuin viestintätyökalut, mitä nyt sitten kunnallakin esimerkiksi on. Että tämmöinen e-learningin hankinta, kun se kerran on näin kattava järjestelmä, niin sillä pystyy tekemään paljon, mutta se myöskin tarkoittaa, että se, jos sen kaiken haluaa tehdä, niin se vaatii myöskin aika paljon sit mukauttamista ja niin kuin yhteistoimintaa sitten varmasti niin kuin tietohallinnon ja sen firman, e-learningin firman kanssa, että se lähtee toimimaan ja palvelee tarkoitusta. Ja mä voisin ihan nopeasti, siis mä en ole itse hetkien pieni, mä esittelen siis tätä nyt vähän, noin, niin mä esittelen vähän tämmöistä demo-ympäristöä, minkä mä sain tästä. Et mulla valitettavasti se portfolio-mukautus, mulla ei ole siitä esimerkkiä. Ja mä ymmärsin, että se on vähän semmoinen niin kuin lisäominaisuus, joka taas jälleen on semmoinen, joka täytyy sitten sen tietohallinnon kanssa niin kuin sopia ja järjestellä, että se toimii sitten sillä tavalla, kun halutaan, niin mulla ei ole siitä nyt esimerkkiä. Että mulla on tämmöinen niin kuin yleisempi niin ympäristö, mihin mä sain demotunnukset. Onko teille muuten tämä It's Learning kuinka tuttu? Oletteko te itse asiassa jotkut jo käyttänyt tätä? Joo, mutta tämähän on sitten, eikö tämä on maksullinen? No, mulla on se kanssa. Ympäristö, että se tietysti rajaa aika paljon. Tämä, ja se on nimenomaan tämä maksullinen. Semmoinen, että siellä on tosi paljon käytetty esimerkiksi meidän
meidän opiskelijoiden muikkuympäristö tai meidän tuottamia muikkuympäristöön tehtyjä materiaaleja. Ja ne on aikuisten perusopetukseen, aikuislukion kursseja. Että jos haluaa niihin tutustua, että tuolla It's Learnings löytyy niitä materiaaleja, mutta niihin pystyy meidän kautta tutustumaan ihan ilmaiseksi meidän avoimilla sivuilla, mutta ne on tietysti aikuisille. Siellä on ehkä vähän kyseenalaisiakin asioita. Joo, se on varmaan ihan totta, että mä kans muistan niistä esittelyistä, että ne käyttää silleen aika vapaasti kaikkea, niin kuin mikä löytyy tuolta niin kuin avoimesti internetistä ja niin kuin linkkailee sitä tänne niin kuin resursseiksi, joka on sitten niin kuin, ja sitten se vähän, siinä on tietysti se, että se näyttää sitten vähän niin kuin siltä, että se olisi niin kuin heidän sisältöönsä, vaikka se ei välttämättä olisikaan niin kuin sanoit. Mun täytyy tosiaan disclaimerin ja sanoa, että mä en ole niin kuin myöskään missään varsinaisessa kontakteissa yhtään mihinkään näistä firmoista, että mä vaan koitan niin kuin näitä esitellä mahdollisimman nyt laajasti niiltä, joita mä nyt on saanut näihin demoja, että mulla ei ole silleen, niin kuin, että mulle maksaisi kukaan mitään palkkaa näistä tai esittelystä, että se nyt vaan on vähän silleen sattumaa, että mitä mä oon saanut käsiini. Ja tätä mä It's Learningin järjestelmään mä kyselin aika pitkään sen perään, että mä saisin tänne demotunnukset ja sitten mä lopulta sain. Mutta täällä on tosiaan, niin kuin näkyy, niin joku yksittäinen luokka, niin kuin nyt mulle esitelty, ja sitten täältä voi niin kuin näitä suunnitelmia nyt käydä katsomassa. Niin tää nyt on ehkä se ensimmäinen, niin täältä nyt voi, kun täällä on nyt kaikenlaista niin kuin tämmöistä historian opetukseen liittyvää aineistoa, niin täältä voi käydä nyt sitten valittemassa jotain ja lisätä omaan opetussuunnitelmaan ja sille voi sitten ottaa käyttöön. Ja sitten täältä voi laittaa päivämäärät esimerkiksi, että milloin se tulee saataville oppilaille ja sitten näkee omassa ympäristössänsä sen. Ja täällä on sitten näitä tämmöisiä oppimistavoitteita tänne määritelty valmiiksi näihin sisältöihin. Sitten niitä voi laittaa lisää tänne myöskin. Kaikenlaisia aktiviteetteja voi tänne sitten lisätä, keskusteluaktiviteettia vaikka ja tämän tyyppistä. Tai sitten jotain yksittäisiä resursseja. Täällä voi sitten yhtäkkiä pompata se mainittu, Evelina mainittu resurssi nyt sitten vaikka saataville. Ja sitten täällä on tämmöisiä kaikenlaisia raportteja saatavilla, eli mulla nyt ei ole ketään tällä kurssilla, mutta täältä nyt voi vaikka nähdä 7 päivän aktiivisuutta, niin keskimääräisesti kauan vierailut on kestänyt ja miten edistyminen on mennyt ja mitä arvosanoja sitten on antanut. Täällä on aika paljon kaikenlaista. Niin kun täällä on tietysti ohjataan jonkun verran tätä opettajalle tätä toimintaa, että mitenkä sitten pääsee alkuun tässä ympäristössä. Että nimeä kurssinsa, kutsuu oppilaat ja niin edelleen. Täällä näkee sitten tästä myöskin niin kuin päänäkymästä niin kuin kaiken mikä niin kuin tapahtuu. Eli käytännössä tässä ajatus on just se, että sitten niin kuin se opetus tapahtuu hyvinkin paljon tämän kautta tai tämän avulla, että täällä on aikataulutettuna asioita, tapahtumia ja sitten tehtäviä seurataan, että miten ne palautuu ja mitenkä sitten kun ne palautuu, niin niitä voi ruveta arvioimaan. Ja mutta tällainen, mä uskoisin, että tähän saa myöskin sitten omia demotunnuksia, jos kysytte vaan näiltä It's Learningin veijareilta, niin pääsee näkemään. Et tässäkin on taas se ajatus, että tähän on, niin kuin, saadaan integroitua näitä eri olemassa olevia Googlen palvelua ja Officen niin kuin, palvelua ja sitten myöskin nyt näitä kaikkia ulkoisia avoimia ympäristöjä ja materiaaleja. Ja sitten siellä on myöskin tämmöinen niinku blogipohja, johon niinku voi sitten kirjoitella tämmöisiä yksittäisiä suunnitelmia, ja jotka oppilas sitten näkee myöskin ja sitten saa, näkee niinku tehtävänsä, milloin ne saa. Ja niinku pystyy jakamaan niinku tätä ja jäsentämään niinku tätä opetustansa. Et tässä vähän on semmoinen ehkä, että jos tätä meinaa käyttää, niin sitä tätä kannattaa todella käyttää paljon, koska sitten se kannattaa. Se, niin kun sen vaivan näkeminen siihen, että tähän menee, niin ei välttämättä ole muuten järkevä. Ja se,
että tota, sit se käyttö myöskin unohtuu myöskin oppilaalta, että no mitäs täällä nyt taas ja mitäs tää nyt taas toimikaan, että jos se on semmoista niin kuin hetkittäistä. Joo, tässä tulee oikeastaan nyt näitä, mitä mä tuossa vähän esittelinkin jo, Huippaan, että sulla ei ole mutta nyt että voi niin kuin sitten näytönjako tosiaan niin päällä, kuin näitä jossa jaat. OPSin mukaisia, joo. Aa, anteeksi, voi veljet. Eli tuosta mä lähdin äsken liikkeelle. Eli tässä on just se, että miten niin kuin voi jakaa oppilaille ja mistä ne voi sitten tallentaa niin kuin portfolionsa aineistoon myöskin näitä kotitehtäviä. Ja opettaja sitten näkee, että miten ne nyt on sitten palautunut sitten oppilailta, että ne on suoritettu ne tehtävät. Ja täällä on sitten tämmöistä OPSI-perustaista just sitten, että mihinkä niin kuin tavoitteisiin ne nyt sitten suunnitelma perustuu. Sitä voi niin kuin käydä täältä niin kuin kauhomassa sitten, miten niitä on sitten kunnittain määritelty, mutta sitten täällä on myöskin tämmöisiä niin kuin kansallisia tietovarantoja siihen. Ja erilaisia aktiviteetteja täällä onnistuu tehdä sitten, että niin kuin tästä nyt jo näkee, että tämä on hyvin niin kuin kattava alusta sitten, että se ei ole vaan niin kuin tähän portfoliotyöskentelyyn. Että sen siihen ohjaaminen vaatii sitten jo vähän semmoista paneutumista myöskin, että niin kuin ei saisiko ehkä niin kuin karsittua jopa näitä täältä, että ei kaikkea mahdollista niin kuin tarvitsisi käyttää. Drivea pystyy tähän tyyliin käyttämään, että pääsee ihan suorilla liittämään sieltä vaikka, tai opettaja pystyy sitten tämän valitteen, että miten tämä arviointi toteutetaan, että onko se niin kuin 4 tai niin kuin 1-7 tai 4-10 vai onko se niin kuin hyväksytty, hylätty vai miten se toteutetaan. Sitten siellä on myöskin mahdollisuus antaa äänipalautetta ja videopalautetta tänne opiskelijalle. Ja sitten niitä voi myöskin katsoa vähän tarkemmin niitä arviointikehyksiä, että mitä ne nyt sitten taas olikaan. Mutta nämä nyt varmaan löytyy muutenkin opettajilta jostain sitten ihan paperisina tai silloin kun näitä tehdään. Niin kuin tuossa demossa nyt ei näkynyt sitä portfoliotoimintaa, mutta että siellä on myöskin semmoinen ominaisuus mahdollista rakentaa. Ja tässä esittelyssä, minkä mä nyt sain, niin että siellä oli myöskin tämä blogialusta ja portfoliot erikseen. Ja sinne voi tosiaan niin kuin näitä erilaisia niin kuin tekstejä, mitkä sitten on toteuttanut, niin niitä voi sinne sitten niin kuin lisätä tähän tyyliin vaan niin kuin valittamalla sinne portfolioon. Ja sitten niistä voi syntyä tämmöinen niin kuin, sivutyyppinen, että nämä yksittäiset niin kuin tulee tänne niin kuin sitten näkyviin yksittäisinä sivuina nämä osaamiset tai toteutukset. Ja tähän ympäristöön sitten sisältyy myöskin tämä analytiikka, eli täältä sitten pääsee näkemään nyt vaikka 7 päivän aktiivisuutta silloin, kun sitä nyt sitten olisi tarjolla, niin se näkisi nyt sitten tähän tyyliin, että näkee päivittäin vaikka, että minä päivinä siellä on käyty ja kuinka keskimäärin se on ollut, tai sitten, että mitenkä se edistyminen sitten on, että kuinka paljon on näistä toteutettu näistä annetuista tehtävistä, tai että kuinka laajasti nyt on sitten annettua materiaalia hyödynnetty. Ja sitten vähän myöskin arvosanoja seurata, että jos tänne lyön nyt sitten jotain tehtäviä, niin sitten miten niitä on arvioitu, niin niistä sitten saa tämmöistä dataa sitten kanssa tarkastella myöhemmin. Ja se, että se näkyy sitten pelkästään niin kuin tälle opettajalle, niin sitten varmasti niin kuin kouluhallintokin niin kuin on sitten myöskin kiinnostunut siitä, että jos tämmöinen tyyppinen järjestelmä nyt otetaan käyttöön, niin se analytiikka sitten myöskin, niin se on sitten laajemmin hyödynnettävissä. Et sekin on sitten tietysti semmoinen asia, mikä voi osaltaansa niin kuin vähän opettajia arveluttaa ja sitten saattaa jopa ohjata sitä käyttöä, että ottaako sitä käyttöön ja että mitenkä sitä käyttää, niin on se, että joku muukin sitä hyödyntää sitten suoraan sitä niin kuin näki eksaktia niin kuin dataa, niin se on ihan kiinnostavaa sinänsä. Tässä on ylipäänsäkin tässä tämmöisessä analytiikassa, niin on niin kuin paljon asioita, koska tämä on niin uutta ja vaikka siinä niin kuin on tietysti niin kuin paljon lupauksia, mutta siinä on paljon semmoisia niin kuin pimeitä kulmia vielä, että jotka niin kuin täytyisi vaan niin kuin ajan kanssa miettiä ja niin kuin katsoa, ettei sitten tule jotain semmoista niin kuin piilo-opetussuunnitelmallista, että tulee joku semmoinen vaikutus siihen toimintaan, että se ei ollut toivottu, että se niin kuin
oppilaat tai opettajat tulkitteekin sen niin kuin väärin, sen, niin kuin sen analytiikan tai tulokset. Tai sitten ylitulkitsee sen tai antaa liian paljon painoarvoa tai tällaisia asioita, niin siinä on paljon vielä niin kuin tekemistä. Ylipäänsäkin opettajien niin kuin ymmärrys tähän asiaan niin kuin olisi aika tärkeä saada niin kuin korkealle tasolle tässä, jos ennen kuin tätä ruvetaan niin kuin enemmänkin hyödyntää. Oikeastaan tässä oli tämä mun esitys ja sitten tähän liittyy vielä tämmöinen materiaalitehtävä ainakin aikaisempina kertoina, niin on ollut tämmöinen tähän arviointityökaluun liittyvä tähän Pohjantähti hankkeen arviointikehikkoon, että et siitä voi tehdä tämmöisen niin kuin lisätehtävän. Mutta miten Eve jatkossa, onko tämä vielä ihan tarpeellinen tai että vieläkö ei ole näitä nyt, tässä siis tehdään tässä ei syksyn ainakaan porukankin kanssa? pakollinen, mutta valinnaiseksi tehtäväksi toki voidaan laittaa toi halutessanne, halututustua, mutta siellä on nyt se Karvin raportti, niin se on vähän niin kuin korvannut nyt Joo. tuon tehtävän, mikä oli viime syksyn porukalla. Niin. Joo. Se voi olla ihan vapaaehtoinen siis. Siinä oli oikeastaan mun esitys nyt sit joka tapauksessa. Mutta nyt meillä on tässä aikaa, me voidaan ottaa ihan vapaata keskustelua. Jos te haluatte vielä katsoa jotain yhdessä, että mä kävin vähän liian nopeasti, niin voidaan katsoa, jos siltä tuntuu. Joo, vapaasti voi kysymyksiä, ideoita, kommentteja heittää. Ja toki tässä yhteydessä voitte kysellä siitä arviointikyselystäkin, että se on Antin vastuulla ja Antti siihen osaamasti parhaiten meistä vastata, että jos tulee jotain siihen Joo. liittyen mieleen. Joo, Virpi kysyi materiaalitehtävistä. Ne mitkä on siellä Classroomissa, niin ne kolme materiaalitehtävää on siis kaikille pakollisia. Ne ei ole vapaaehtoisia, mutta tämä ei ainakaan pitänyt olla niissä kolmessa, ellei mä nyt vahingossa sitä sinne kopioinut. Eli siellä ne kolme materiaalitehtävää, mitkä on, niin pitäisi olla semmoinen kuin vuorovaikutus ja kohtaaminen. Siinä on kaksi artikkelia, sieltä joku itseään puhutteleva lainaus poimia ja kertoa, että miksi juuri se lainaus. Sitten siellä on semmoinen se Karvin raportti, ja sitä ei tosiaan tarvii ihan niin kuin alusta loppuun tarkasti lukee, vaan että sieltäkin niin kuin poimia joku kohta tai joku luku vaikka, tai lukee vaikka se tiivistelmä, että voi rajata sitten ihan niin kuin itselle sopivalla tavalla, ja siinä oli niitä muutamia kysymyksiä, että mikä siellä yllättää tai ei yllätä, ja millaisia terveisiä voisi vaikka poimia sinne omalle koululle, tai onko siellä jotain, mitä oman työn kehittämiseen voisi olla hyötyä. Ja sitten se kolmas materiaalitehtävänne arviointimatriisit, että siellä on Jyväskylän arviointimatriiseen oppiainekohtaisia ja sitten on noita Lahdessa on kehitetty paljon semmoista niin kuin, semmoinen arvioinnin opas ja siellä löytyy vertaisarviointi ja itsearviointi, käyttäytymisen arviointi tai ohjeistuksen erilaisia kaavakkeita, niin niidenkin lähinnä sillä mielessä miettiä, että miten ne voisiko niitä hyödyntää itse tai onko ne ihan tuttuja tai onko teidän koululla tai kunnolla jo sellaisia hyödynnetty, että nämä on kaikki materiaalitehtävistä enemmän vinkkejä ja sitten niin kuin vähän silmäillen, että ei niin kuin mitään kovin raskaita, ainakin pyritty tekemään sille, ettei ne mitenkään liian raskaita olisi, vaan silleen, että niistä olisi jotain hyötyä sitten vaikka siinä kehittämistehtävässä tai saisi ideoita siihen. Joo, juuri noin, mitkä Virpi laitoisikin tuonne chattiin. Ja sitten vielä sanon näistä valinnaisista materiaaleista. Siellähän Classroomissa on paljon sitä valinnaista materiaalia, että niitä voi sitten soveltuvin osin tai siinä määrin, kun haluatte hyödyntää tai katsella, niin katsella ja tutkailla sitten esimerkiksi sen oman kehittämistehtävän tai työn näkökulmasta. Tuleeko muuten kysyttävää mieleen? Jos ei, niin voidaan vähän tälleen etukenossa lopetella. Kiitos Antille webinaarista. Kiitos osallistujille. Teitä oli mukavasti paikalla. Seuraava webinaari on tosiaan vasta 21. ja se on oppimisen aikainen arviointi. Neset Lakrim Soivio.
pitää sen sitten oppimisaikaisen arviointi- ja kriteeritavoiteperusteisuudesta. Kiitos kaikille ja mukavaa viikkoa.